Mitäköhän hepoilla menee tuolla traikussa? En kyllä tiedä. Pitäisköhän pysähtyä kattoon? Joo, pysähtytään vaikka tähän. Ei täällä ole kumminkaan autoja. Hei Donna ja Siden, onks täällä kaikki hyvin? No on. Okei, ootteko te syöny jo kaikki heinät? Joo, ollaan me. Okei, me ollaan ihan tossa lähellä parkkipaikka. Mä en edes tiedä, miksi me pysähdyttiin tässä välissä. Okei. No, nyt meillä on kaikki hyvin. Joo, oli niillä. Tässä olisi tää parkkipaikka. Ei, mennään päähepat pois. Noniin. Noin, sit sä voit taluttaa eka Donnaa sieltä pois. Noin. Ihana Donna. Joo, mä menen nyt ottaa sydämen tuolta. Joo. Hyvä. No tyttö sydän, sitten laitetaan varusteet. Otetaanko nämä varusteet noiden loimien päälle, koska näille voi muuten tulla tosi kylmä? Joo, voitais laittaa. Op. Wow. Mä pääsin tänne. Tää ei ole edes kovin vaikeeta. Tää pääsenkö mä yhtä helposti? Op. Näin. Hienosti sitä. Nyt sä oot lähtenyt juoksemaan ihan päättömästi. Mä voitais lähteä tonne yhdelle maastoreitille. Okei, miksi mä en muuten ottanut ratsastushanskoja? Mun kädet varmaan jäätyy tänne. Muuten ottanut mäkkänä. Otetaan mä. Hyvä. Otetaan vähän hankkeen. Onneksi ei ole kovin syvää hankkeen. Jep. Mitä tuolla on? Siis, onks toi joku pöllöpatsas? Miltä se vähän ainakin näyttää? Okei, mut mikä toi on? Ai missä? Tuo, kato. Ai toi. Mennään kattoon. Oh my god, tänne uppoo. Eikö nyt vähän? Joo. Vui. Mennään uppos tänne ihan huolella. Oh my god, tää on vaarallista. Meneekö tuo joku polku? Missä? Että tänne menee tuolta pöllön luota. Tänne polku. Ja me vedettiin tommonen matka. Niinku täältä pöllöltä. Ihan umpihangessa. Aivan turhaa. Mennään nyt kattoo mikä se on. Mutta ympärilläkin menee tällainen joku juttu. Muuten meneekin. Käydään kattois mitä tapahtuu jos menee se ali. Eihän mä mahu täältä alta. Piti vähän mennä kyyryyn, mutta kyllä mä siitä oli pääsin. Mennään pois. Donna, mennään mekin. Ali. Hyvä. Mitäs me sitten tehdään? Katsotaan, olisiko tää jotain maastoesteitä. Sydän, mikä sulle tuli? Mitä ihmettä? Ja nyt tapahtuu. Halo, Ella. Halo. Miksi te vastaa? Mitä vitsiä. Sydän, se on vaan lehti.
se on vaan aivan jäätävän iso lehti. Brrr. Miksi sä pelkäät sitä noin paljon? Sydän. Donna. Rauhassa, se on vaan iso lehti. Kiertetään se. Ehkä se ei huomaa meitä tai jotain. Brrr, Donna. Brrr. Lähdetään takas autolla ja sit lähdetään takas tallille. No, se on mun mielestä paras idea. Mikä toi ääni oli? Kuuliks säkin sen äänen, Siiri? Joo, kuulin. Lähdetään äkkiä. Uskalla olla täällä enää hetkelläkään kauemmin. Mä vien tän trailerin suoraan. Mä tuu silti olla selästä. Joo, joo, niin. Siiri, tää ei nouse auto. Joo, mä tuun ottaa. Lähetään. Oliko se kaikki vaan unta?